Janakkalan Saloisissa sijaitseva vanha vapaa-ajan käytössä oleva kiinteistö saneerattiin vuonna 2009. Oppaanamme on järjestelmän suunnittelija. Kiinteistönomistaja halusi alkaa saneeraamaan vanhaa jätevesijärjestelmäänsä, joka koostuu 2 saostussäiliöstä ja sitten 3 tämmöisestä pohjattomasta imeytyskaivosta. Ja sinne meni sitten sekaisin kaikki käymälävedet ja pesuvedet. Ja lähdettiin suunnittelemaan tätä uutta järjestelmää. Ja kiinteistönomistajalla oli tämmöinen villi idea, että jos saataisiin eriytettyä nämä käymälävedet ja pesuvedet toisistansa, että kiinteistö sijaitsee toisen luokan pohjavesialueella, niin olisi ihan hyväkin ympäristönsuojelun kannalta saada ne käymälävedet sieltä talteen, ettei johdeta niitä tuonne maastoon. Mutta sitten toisaalta mietittiin myös sitä, että välillä kun käy isojakin väkimääriä täällä, niin ettei se umpisäiliön tyhjennysväli tulisi sitten liian tiheäksi, niin päädyttiin sitten tämmöiseen alipaine WC-ratkaisuun. Alipainekäymälä ratkaisuja on markkinoilla useita. Järjestelmä koostuu 4 pääkomponentista, WC-istuimesta, alipainepumpusta, ohjausyksiköstä ja jätteenkeräyssäiliöstä. Alipainepumppu voidaan sijoittaa haluttuun paikkaan rakennuksessa, esimerkiksi kellariin, jos WC-tilaan ei syystä tai toisesta mahdu. Tässä saneerauksessa valittiin ratkaisu, jos alipainepumppu voitiin sijoittaa umpisäiliön päälle pihamaalle sijoitettuun kaivoon. Ja se mahdollisti tässä sen, että pystytään saamaan näitä lattioita rikkomatta täällä sisällä, niin pystytään eriyttämään nuo käymälävedet ja pesuvedet toisistansa. Eli WC-vesille tuli nyt 50 millin tämmöinen paineviemäriputki, joka sujutettiin tonne 100 millin valurautaputken sisään. Ja talon ulkopuolella sitten Y-haaralla erotettiin tämä paineviemäriputki ja tämä tavallinen viemäriputki toisistansa Y-haaralla. Ja tämä tuo huomattavia säästöjä sit siinä lokatyhjennyksissä, että tämmöinen alipaine WC käyttää noin 10% siitä vesimäärästä, mitä tavallinen huuhtelukäymälä käyttää, eli noin 10 kertaa harvemmin käy loka-auto tällä tontilla, mitä jos täällä olisi tavallinen vesikäymälä. Sitten tämä itse WC istuu, jos kurkataan tänne. Tämähän vastaa täysin tavallista vessanpönttöä, että tässä on kaikki samat mukavuudet ja ominaisuudet, mitä tavallisessakin WC:ssä, että jos huuhdellaan tosta huomataan, että se melutaso ei ole mikään päätä huimaava. Nyt siinä tulee vielä tää maljan huuhtelu ja tosiaan tämä vesimäärä on noin 5-6 desiä per kerta. Tämä on nyt ollut täällä käytössä 2009 vuodesta asti tosiaan ja hienosti pelittää vieläkin, että tässä on saatu merkittäviä säästöjä sekä asiakkaan kukkarolle että sitten myös kaikki välilliset ympäristöedut, mitä tässä tulee, että tosiaan loka-auto käy täällä maksimissaan kerran vuodessa nykyään, vaikka välillä on isojakin väkimääriä täällä kiinteistöä käyttämässä. Joo, eli nyt ollaan täällä ulkona umpisäiliön luona. Ja täällä on 4 kuution umpisäiliö asennettu tänne WC-vesille. Ja siihen on laitettu päälle tämmönen 800 millinen huoltokaivo, jolloin tää on saatu hyvin eristettyä tää itse alipaineyksikkö, mikä sijaitsee täällä säiliön päällä. Eli tänne tulee sitä 50 millistä viemäriputkea pitkin tulee tähän alipaineyksikköön sieltä ne vedet ja sitten ne tuuttaa suoraan tonne alla olevaan umpisäiliöön. Sitten täällä on tosiaan se täyttymishälytin, mikä hälyttää sitten tuo sisällä, kun vedenpinta nousee. Ja sitten tänne on lisäksi laitettu myös tommonen saattolämmityskaapeli pakkasia varten. Ja sitten tässä on myös semmonen ilmanvaihdollinen asia, eli joka kerta kun tuolla vedetään vessa, niin sehän tussauttaa myös ilmaa tänne, minkä pitää päästä jostain pois. Niin se on toteutettu tässä tapauksessa sillain, että täältä on laitettu
täältä säiliöstä oma viemäriputkensa, mikä yhtyy tuolla talon vieressä olevaan tarkastusputkeen, joten kaikki kärryt menee tonne talon katolle viemärin tuuletukseen, niin kuin kuuluukin. Sitten voidaan käydä läpi näitä kustannuksia, mitä tämmöisen alipainejärjestelmän asentaminen aiheuttaa, niin silloin 2009 vuoden hinnoilla niin tää oli tää alipaine WC kokonaisuus, mihin kuului siis pönttö ja alipaineyksikkö ja säätöyksikkö, niin oli noin 2000 €, vähän alle. Ja sitten tuommoinen 4 kuution säiliö 2009 vuoden hinnoilla oli noin 1600 €. Eli jos laskee 3500 € näille investointikuluksi ja sitten laskee, että loka-auto käy kerran vuodessa, jos se normaalisti kävisi vaikka 7 kertaa vuodessa, niin siitä ihan lyhyellä matikallakin voi laskea, että tämmöinen järjestelmä kyllä tienaa itsensä muutamassa vuodessa takaisin. Joo, eli nyt ollaan sitten äskeisen kiinteistön naapurissa edellisen kiinteistön omistajan tyttären tiluksilla ja hyvät kokemukset tuosta alipainekäymälästä poiki sitten uuden suunnittelu- ja asennuskeikan myös meille, ja täällä päädyttiin sitten saman valmistajan alipainekäymälään. Eli täällä on sitten umpisäiliö täällä alla. Ja samalla lailla kuin äskeisessäkin kiinteistössä, niin täällä on alipaineyksikkö on säiliön päällä, mikä imee tänne sitten jätevedet tuolta ja ne painuu tonne umpisäiliöön. Pesuvesien käsittely on täällä samalla kentällä toteutettu tuossa noin. Täällä suodattuu harmaat vedet ja sitten ne imeytetään tänne. Takana on tuommoinen pohjaton imeytyskaivo. Niin näin saatiin ratkaistua täällä naapurikiinteistöllä nämä jätevesiasiat. Eli kustannuksista sitten sen verran, että hiukan on inflaatio purenut näihinkin tarvikkeisiin, että nyt maksoi alipainekäymälän tarvittavat osat maksoi noin 3000 € ja säiliö on täällä 3000 litran säiliö, niin se maksoi noin 1500–1600 €.